Täysin kuu. Mä menisin just, mä menisin just. Näytin Katrin Kepolta puolilainen laulu. Eli Kepolta laulu. Se olisi tullut kyllä paremmassa sävellajissa, jos sä olisit tehnyt, mutta eihän meillä ole sopimusta tästä. Ei niin. Joo, originaalista. Niin, eikä pidä ollakaan mitään. Me eletään nyt niin sensaatiomaista aikaa, että parempi ei teillä ole sopimuksia kuvioissa mukana. Nimenomaan se on, tämä on kyllä niin, no, niin helmeä, kun mennään vaan virrassa ja kaiken näköistä tapahtuu hauskaa. Mutta joo, katsotaanko vähän täysikuun meininkiä? Katsotaan, täyttä kuuta. Siinä. Se on siinä. Siinähän se. Tuo kuvalla on ihan, tässä on ihan niin kuin semmoinen symbolinen arvonsa, että tässä niin kuin lähestytään kyllä jotain varsin jännittävää paikkaa ja siellä on susi puun takana ja tää on, siellä on tuollainen valo tuolla ikkunassa ja täysi kuu tuon paikan yläpuolella, niin se on aina, se on niin kuin todella jännittävä matka, että mitähän tuolta löytyy. Pieni semmoinen hiukan ehkä pelottava tunnelma niin tässä kuvassa ja toisaalta kuitenkin niin sitten siinä on niin kuin mennään ihan täysin omassa laadussaan, että sillä on punainen viitta päällä tällä tytöllä tai naisella, joka tuossa menee ja se menee sinne sitä kohti kuitenkin semmoisessa omassa totuudessaan, että tällä kun ulkopuolelta katselee, niin näyttää siltä, että se voi mennä sinne ihan turvallisesti. Kyllä, kyllä. Ja kun... Aika väkevä. Joo, kyllä, kyllä. Tämä on hieno, tosi hieno tähän paikkaan. Ja, että miksi se on niin hieno, niin se johtuu tietysti siitä, että tämä täysi kuu osuu täällä tosiaan Pluton ja auringon yhtymälle. Ja ravussahan se on siellä meikäläisen merkissä. Ja voi olettaa, että varsinkin meille ravuille, mutta sitten ainakin sitten näille muille johtaville merkeille, eli paat ja oinaat ja sitten tietysti kauris, missä toi aurinko ja Plutokin tekee yhtymää, niin siellä ehkä tuntuu kaikkein niin kuin voimakkaammin ja sillä lailla painavammin sellainen tietynlainen paine sille, että uskaltaa toteuttaa ja tehdä sieltä alitajunnasta tulevien impulssien mukaisesti asioita. Tämä on yksi voimakkaimpia mahdollisia täydenkuun aikoja silloin, kun Pluto on mukana tuossa kuviossa. Joo. Nyt se tosiaan osuu siihen aika lailla itsenäisesti vielä tuohon paikkaan. Ja tuosta täältä tavallaan kun näkee, että tähän täydenkuun aikaan tullaan tästä Pluton ja auringon ja Pluton yhtymästä, joka tosiaan on tarkka silloin heti viikon niin alkaessa. Niin toi pohjustaa vähän siellä. Ja. Joo, pohjustaa kyllä. Että kyllä nyt voi varautua erittäin voimakkaisiin sisäisiin tuntemuksiin ja sellaisen aika hurjaan ehdottomuuteen sitten tämän täydenkuun aikana. Tässä on tosi paljon mahdollisuuksia samaan aikaan ja vähän niitä mahdollisuuksia kuvaa sitten tämä auringon ja Pluton kolmio tuonne kuun solmulle. Eli siitä tulee tuohon täydelle kuulle kyllä sellainen erittäin herkullinen paikka tämän jälleen syntymien näkökulmasta. Että no, kerro. No ehkä justiin sillä tavalla, että se niin kuin positiivisella tavalla näyttää, mitä siellä edellisten elämien aikana on tapahtunut ja mihin se edellinen elämä meitä valmentaa nyt sitten tässä hetkessä ja nimenomaan tämän täydenkuun aikana. Tosiaan ton
tuosta kuun solmusta johtuen, niin tulee takautumia sieltä edellisistä elämistä, ja ne tulee positiivisella tavalla, eli jotain sellaista, mitä on käynyt läpi edellisten elämien aikana, ja se ikään kuin puskee ulos melkoisella voimalla sieltä jostain alitajunnasta ja ohjaa johonkin suuntaan tässä elämässä. Nyt tällä täydellä kuulla on tällainen hyvin tehokas ohjaava vaikutus olemassa. Vautsi. Ja kyllä se aika paljon tätä viikkoa sitten ohjailee, että tuossa katsotaan ihan lyhyellä aikavälillä, niin Merkurius tekee Chironille sekstiiliä tällä viikolla, ja tosiaan niin kuin jo tästä näkee, että aurinko siirtyy sitten vesimieheen 20. päivän, alkaa vesimiehen aika, ja sitten aika pian sen jälkeen niin aurinko ja peräntyvä Merkurius on yhtymässä keskenään. Joo. Että jotenkin myöskin semmoinen tunne, että sitten kun vaan uskaltaa seurata sitä sydämen ääntä ja omaa sydänkoherenssia, niin asiat on niin kuin hoidettavissa ja selvitettävissä. Ja selvitettävissä myöskin nämä vanhat jutut, eli sellaiset, mitkä siellä menneisyydessä on jäänyt ihan kaikertamaan tai ei ole ehkä tullut. Sanotaan, että ne on mennyt semmoiseen suuntaan, joka ei nyt tässä vaiheessa palvele enää. Niin ne on havaittavissa kanssa. Nekin on osa sitten tätä todellisuutta. Juu. Voi vitsi, on kyllä mielenkiintoista. On, ja tosiaan semmoisen viesti, semmoisen niin kuin opastuksen voi kyllä tähän laittaa, että on erinomainen aika kyllä viettää pieni hiljainen hetki tai meditoida tämän täyden kuun aikana, niin päästää se oma alitajunta sieltä töihin, sillä on saattaa olla tosi paljon semmoista positiivista kerrottavaa ja semmoista sisäistä ohjausta mukanaan, kun nyt sitten malttaa hiljentyä ja hengitellä. Joo, kyllä, ja sillä lailla justiin maadottua Joo. Ja toihan on sillä lailla aina sitten täysikuu, että se tavallaan se vaikutushan on se myös sitten se edellinen päivä ja täysikuusta seuraavakin, niin vaikuttaa kyllä sitten, että Kyllä ehdottomasti vaikuttaa, ja pientä lisäpoveria antaa tämä Marsin 150 asteen kulma tuonne kuulle. No niin. Justiin sillä täyden kuun hetkellä, eli 18. päivä, niin tuo vähän semmoista lisää jännitettä ja voimaa siihen kaikkeen tekemiseen, että nyt vaikka se nousee sieltä alitajunnasta, niin nyt on semmoinen käytäntöön soveltamisen aika ehdottomasti samaan aikaan mukana. Kyllä. Ai vitsi. Jännityksellä odotan, että mitä tulee, kun vielä mulla on vielä justiin toi nousumerkki just tuossa, missä toi Pluto ja aurinko noilla. Onneksi olkoon justi. Kyllä on. Kyllä taatusti on säpinää, ja kannattaa muuten, kun me tätä kuuntelette, niin kannattaa käydä katsomassa sieltä omalta kartalta, että mitä planeettoja on tuossa ja tekijöitä niin tuossa 27. asteessa tai noin 26, 27, 28 niillä tietämillä, niin niitähän tämä aktivoi, ja sitten jos sitten itselle tulee astrokalenteri, niin sieltä kyllä näkee, että minkälaista aktiviteettia se Pluto sinne antaa. Ja antaahan se. Niin, antaahan se. Ja vaikkei se nyt mihinkään osuisikaan, niin joka tapauksessa se tekee tästä hyvin merkittävän alkusysäyksen tälle vuodelle, tämä täysikuu. Kyllä, tykki alku. Tykki alku, näillä mennään. Kiitoksia ja moikka. Se on moro. Moro.